Tervehdys rakas kanssaihminen ja kiitos, että uhraat jälleen kerran kallisarvoista aikaasi tämän videon parissa. Tässä jaksossa menemme totuudessa niin sanotusti syvään päätyyn ja alamme tarkastelemaan sitä suurta kokonaiskuvaa. Kuvaa, jota ei saa sanoa julkisesti missään nimessä ääneen, sillä tämä totuus tekee kaikki vapaiksi. Luonnollisesti on olemassa ihmisiä, jotka eivät halua olla vapaita, ja tämä myös sallitaan heille. Mutta tämä sarja on nimenomaan ihmisille, jotka haluavat ymmärtää totuuden ja tulla vapaiksi. Nykypäivänä puhutaan todella paljon tekoälystä, eli AIsta, ja sen mukana tuomista uhista ja mahdollisuuksista. Meille tavallisille ihmisille annettu tekoäly on varmastikin huomattavasti yksinkertaisempi, mitä suuryritykset ja armeija käyttää omissa operaatioissaan. Mutta jopa tämä yksinkertainen tekoäly osaa kertoa, että edes valkosolu ei kykene syntymään vahingossa johtuen sen suunnattomasta monimutkaisuudesta. Puhumattakaan sitten matematiikasta, fysiikasta, sähköstä, magnetismista tai planeetoista. Yksinkertainen ihminen väittää uhmakkaasti ymmärtävän maailmankaikkeuden perusteet ja samalla vaientaa kaikki vastaväitteet ja faktat. Siis todella luotettavaa ja vakuuttavaa toimintaa. Mitä sitten meiltä pyritään koko ajan pitämään piilossa? Sitä yksinkertaista tosiasiaa, että maailmankaikkeus ja elämä on niin hämmästyttävän monimutkainen kokonaisuus, että vain korkeampi voima tai äly on voinut luoda tämän kaiken. Mitään muuta selitystä ei ole olemassa. Ja kun todellakin ymmärrämme tämän, että on olemassa jokin korkeampi voima, ymmärrämme myös, että tällä korkeammalla voimalla on myös suunnitelma ja tarkoitus kaikelle. Mutta täällä maailmassa on satoja ja kenties tuhansia eri uskontoja ja uskoja ja niin sanottuja pyhiä kirjoja, että mikä niistä sitten on oikea tai onko olemassa edes oikeaa aitoa totuutta. Hämmennys on valtava, mutta myös tämä hämmennys on ainoastaan savuverho. Rakas kanssaihminen, meitä on huijattu pahemman kerran ja hinta mitä me maksamme on niin paljon suurempi kuin voimme käsittää. Me kaikki tiedostamme, että on olemassa jotain enemmän kuin voimme nähdä tai kuulla. Uskallan väittää, että ei ole olemassa ihmistä, joka ei ole nähnyt jotain selittämätöntä, kuten outoja varjoja paikoissa, jossa niitä ei kuulisi olla, tai ääniä, joiden alkuperälle ei ole selitystä. Länsimainen yhteiskunta on täynnä elokuvia ja kirjoja hirviöistä ja pahoista hengistä, jotka riivaavat ja tappavat. Tällaisia tapahtumia on aina ollut, ja niitä kaikkia yhdistää käsite nimeltä yliluonnollinen. Kuitenkin meille sanotaan yhteiskunnan toimesta, että nämä asiat ovat vain mielen luomia asioita ja niillä ei ole todellisuuspohjaa. Sama yhteiskunta yrittää saada meidät uskomaan, että mitä me näemme ja koemme ei ole totta, ja mikä ei ole todellista tai tieteellisesti todistettavaa on totta. Eli totuus on valhetta ja valhe on totta. Usko valheeseen ja yhteiskunta palkitsee sinut. Usko totuuteen ja yhteiskunta halveksii ja pilkkaa sinua. Mikä on siis tämä halveksittu totuus ja ennen kaikkea, miksi tämä totuus on niin halveksittu? Vastaus on hyvin yksinkertainen ja karu. Vastaus on uskova ihminen. Eikä kukaan tahansa uskova ihminen, vaan Jeesuksen Kristuksen uskova ihminen. Myös minä itse olin aikaisemmin uskovia halveksiva ihminen. Ja tämä siksi, että minä en tiennyt totuutta, uskoin valheeseen. Uskoin siihen kauniiseen ideologiaan, jota meille kaikille syötetään joka ikinen päivä. Mutta tuo ideologia ei koskaan toteutunut elämässäni, sillä jokainen rehellinen ihminen kykenee huomaamaan, että asiat eivät oikeasti ole niin kuin meille väitetään. Pahoja asioita sattuu koko ajan ja asiat vaan menevät huonompaan suuntaan. Koko ajan on jotain uusia asioita pelättävänä ja aina vastaus kaikkeen on, että minun pitää luopua jostain ja että nuo minua viisaammat ihmiset pitävät minusta huolen ja pitävät minut turvassa. Ja vuosi toisensa jälkeen asiat menevät yhä huonompaan suuntaan, mutta ratkaisu on aina sama. Luovuta enemmän ja usko johtajiin enemmän. Vanha kansa sanoo, että huijaa minua kerran, häpeä sinulle. Huijaa minua 2 kertaa, häpeä minulle. Enkö oppinut ensimmäistä kerrasta? Jos asiat siis menevät koko ajan huonompaan suuntaan, eikö asioita kannattaisi kokeilla tehdä toisin? Hullu toistaa samoja asioita yhä uudestaan ja uudestaan odottaen jonkun muuttuman. Järkevä ihminen etsii uusia ratkaisuja ja vaihtoehtoja.
Miksi siis nykyyhteiskunta halveksii ja tekee kaikensa tuhotakseen tuon uskovan ihmisen? Vastaus on hyvin yksinkertainen. Uskovalla ihmisellä on todellinen ratkaisu ja vastaus. Hän tuntee sen todellisen totuuden. Mikä ihmeessä sitten on tämä todellinen vastaus ja totuus, mahdat kysyä? Kaikilla on olemassa tarkoitus. Kaikella olevalla on tarkoitus. Mitään ei ole luotu sattumalta. Ja kaikelle tälle on myös luotu päättymispäivä. Kaikella mitä näemme on alku ja loppu, kaiken luojan toimesta. Kaiken luoja on myös äärettömässä viisaudessaan kertonut meille, mitä on tapahtunut aikojen alussa ja miten tämä kaikki tulee päättymään. Hän on kertonut meille syyn kaikkeen näkemämme pahuuteen ja valheeseen. Hän on kertonut meille totuuden. Hän kertoo meille, miksi me kärsimme niin paljon, ja hän on kertonut meille myös suunnattoman ilouutisen. Kuinka vapautua ja pelastua. Ja mikä parasta tässä on se, että se on jo tehty. Eikä sinun tarvitse tehdä mitään muuta kuin ottaa pelastus ja vapaus vastaan lahjana, sillä se todellakin on lahja. Se on maailman paras syntymäpäivälahja, jonka kukaan voi koskaan saada. Se ei maksa sinulle mitään, mutta antaa sinulle kaiken, mitä sinulta puuttuu. Tämä lahja antaa sinulle rauhan sisäsi ja tekee sinut kokonaiseksi. Mikään maallinen ei voi täyttää tuota tyhjyyttä ja yksinäisyyttä sisältäsi, sillä tuo tyhjyys ja yksinäisyys on kaipaus. Sinä kaipaat sisimmässäsi jotain, mitä et tiedä tai tunne vielä, mutta kaipaat sitä ja tunnet olevasi tyhjä ja yksinäinen ilman sitä jotain. Sinä olet mittaamattoman arvokas, ainutlaatuinen olento ja ei ole olemassa ketään sinun kaltaistasi. Sinun sormenjälkesi ja silmäsi iiris ovat ainutlaatuisia. Sinä olet niin rakastettu, että et edes kykene sitä käsittämään, sillä maailman silmissä sinä et ole mitään, sinulla ei ole todellista merkitystä. Niin kauan kun sinusta saadaan hyötyä aikaiseksi, sinua lainausmerkissä arvostetaan. Mutta mikäli sairastut tai et jaksa enää juosta oravan pyörässä, sinut heitetään ulos kuin roska. Kaikki ne kauniit sanat, mitä aikaisemmin sanottiin, osoittautuvat juuri siksi. Pelkiksi sanoiksi vailla totuuspohjaa. Me kaikki olemme nähneet tämän, ja se on myös varmaan osunut myös sinun osallesi. Mutta se on myös tämän maailman vale, jonka tehtävänä on saada sinut alistumaan ja tuhoutumaan maailman mukana. Mutta näin ei tarvitse olla, ja sinä voit muuttaa sen omalta osaltasi, mikäli haluat. Sinut on oikeasti luotu. Sinä et ole täällä sattumalta. Sinua rakastetaan ja sinua kaivataan kuin voit ikinä ymmärtää. Sinun vuoksesi on kärsitty suunnattomasti ja kuoltu hirvittävällä tavalla, että sinulla olisi tie takaisin isäsi luo, kotiin. Maailmankaikkeus on luotu tiettyjen muuttumattomien lakien mukaan. Nämä lait muodostavat sen perustan, jonka johdosta kaikki elämää ylläpitävät toiminnot tapahtuvat. Aurinko nousee ja laskee, vuodenajat vaihtuvat, sateet tulevat tiettyinä aikoina. Kasvit tuottavat siemeniä ja siemenistä syntyy yhä uusia kasveja vanhojen kasvien kuollessa palaten takaisin maahan. Tämä kaikki luonnon kiertokulku on äärimmäisen monimutkaista ja todistaa luojan olemassaolon. Tämä luoja on Jumala. Hänen nimensä ei kuitenkaan ole Jumala, vaan sana Jumala on enemmänkin eräänlainen titteli. Hänen nimensä suomalaisittain on Jahve, joka tarkoittaa minä olen, kuka minä olen. Hän on ainoa Jumala ja hän valitsi kansaksensa juutalaiset ja heidän maansa nimi on Israel. Ja juuri tämän tosiasian takia juutalaiset ja Israel ovat tänäkin päivänä kaikkien kansojen tuntema ja äärimmäisen ristiriitainen kansa ja valtio. Israel ja juutalaiset ovat myös ainoa historiallinen kansa ja valtio. Israel ja juutalaiset ovat myös ainoa historiallinen kansa ja valtio, joka lakkasi olemasta yli 1500 vuoden ajaksi, mutta on palannut takaisin alkuperäiseen maahansa ja kaupunkiinsa eli Jerusalemiin. Tätä kiusallista tosiasiaa on erittäin vaikea lähteä kumoamaan, ja siksi siitä ei haluta myös puhuttavan raamatullisessa valossa. Vanha testamentti kertoi, että juutalaiset ajetaan pois Jerusalemista tietyksi ajaksi, että Jumala eli Jahve palauttaa heidät takaisin Jerusalemiin. Vanha testamentti kertoi myös huomattavasti vanhemmasta tapahtumasta ja ilmoitti profeetta Jesajan toimesta juutalaisille 150 vuotta aikaisemmin, että Persian kuningas Kyyrus tulee palauttamaan juutalaiset ensimmäisen kerran takaisin Jerusalemin Babylonian vallan alta. Ja näin myös tapahtui. Nämä kaksi tosiasiaa jo itsessään todistavat jostain korkeammasta, vai kykenetkö sinä selittämään nämä faktat jollain muulla tavalla? Et kykene, eikä kykene kukaan muukaan. Se kaikista isoin kiitos,
sillä nyt meillä on oikeasti jotain, joka on muuttumaton ja kertoo asioista totuudenmukaisesti. Raamattua vastaan on hyökätty vuosituhansien ajan, mutta se seisoo edelleen horjumatta totuudessa. Mikään muu kirja ei ole yhtä totuudenmukainen ja vahvistaa lausahduksen totuus ei pala tulessakaan. Maailmankaikkeus on siis luotu tiettyjen lakien mukaan ja nämä lait tulevat Jumalalta ja nämä lait ovat muuttumattomia. Eli tämä tarkoittaa myös sitä, että Jumala itse vahvistaa nämä lait eikä hän myöskään muuta niitä. Jumala on antanut meille Raamatun, jotta meillä on elämän opaskirja. Raamattu kertoo meille, mitä on tapahtunut ja miksi näin on tapahtunut ja että mitä tulee tapahtumaan. Raamattu kertoo meille totuuden meistä itsestämme. Jumala loi meidät, mutta ylpeyden, kateuden ja valheen takia esi-isämme Aatami ja Eeva tulivat huijatuiksi ja he kapinoivat Jumalan tahtoa vastaan uskomalla käärmettä ja syömällä kielletyn puun hedelmää. Ja tämä kapina oli ensimmäinen synti ja juuri tämä synti erottaa meidät Jumalasta. Ja me kaikki, siis joka ikinen miehen siittämä ja naisen synnyttämä ihminen kantaa tätä syntiä lihassaan, aivan samalla tavalla kuin omena kantaa omenan siementä sisällään. Välihuomautuksena tietokonevalmistaja Applen logona on omena, josta on puraistu pala, ja ensimmäinen Applen kotitietokone maksoi $666,66, mutta tämä on varmasti sattuma ja vahinko eikä totta. Synnin eli kapinan Jumalan tahtoa vastaan palkka eli rangaistus on kuolema. Jumalan lakien mukaan ainoa tapa, jolla synnit voidaan saada anteeksi, on vuodattamalla viatonta verta, ja tästä juontuu veriuhrit. Eli saadakseen synnit anteeksi, oli vuodatettava yleensä vuoden vanhan eläimen verta, ja eläimen veri ja elämä uhrattiin ihmisen synnin anteeksi saamiseksi. Mutta koska ihminen kantaa tuota syntiä lihassaan jo syntyessään, sillä synti siirtyy meille perintönä, aivan kuten jotkut perinnölliset sairaudet. Meillä ei ole siis mahdollisuutta olla tekemättä syntiä, vaan joka ikinen ihminen tekee vääriä asioita, toiset enemmän ja toiset vähemmän. Johtuen Jumalan luonteesta, eli hän ei muutu koskaan, eikä hän myöskään muuta lakejaan, vihollisemme käärme kuvitteli, että saatuaan Aatamin ja Eevan tekemään syntiä, Jumalalla ei ole muuta mahdollisuutta kuin totella omia lakejaan ja tuomita Aatami ja Eeva ikuiseen kadotukseen. Mutta onneksi Jumala on luonut kaiken ennen kuin ensimmäistä päivää oli edes olemassa, ja hän on tämän elokuvan käsikirjoittaja, sankari, ohjaaja ja tuottaja. Hänelle mikään ei tule yllätyksenä, ja käärmeen suunnittelema ongelma eli synti, joka periytyy syntymästä asti, tekee ihmisen ikuiseksi ajaksi syntisen, ja hänen verensä ei ole viaton eikä koskaan kykene maksamaan syntivelkaa Jumalan lakien mukaan, niin Jumala oli jo ratkaissut tämän ongelman. Ja ratkaisu tähän ongelmaan on hänen ainoa poikansa Jeesus Kristus. Jumala itse mursi tämän kierteen tekemällä neitsyön raskaaksi, tullen itse Jeesuksen isäksi. Tämä ihmeellinen teko erottaa Jeesuksen meistä kaikista muista, sillä hänen isänsä on Jumala ja tämän ansiosta hän on viaton. Koska Jeesus ei syntynyt lihasta, vaan pyhästä hengestä, niin hänellä on voima vastustaa syntiä ja hänen yhteytensä Jumalaan oli puhdas. Jeesuksella oli monta tehtävää maan päällä, mutta tärkeimpiä tehtäviä oli kertoa meille totuus, näyttää meille tie takaisin taivaallisen isän, luojamme luokse, murtaa synnin voima ja maksaa syntivelkamme omalla viattomalla verellään. Ja hän myös toteutti tämän lähes 2000 vuotta sitten. Tämä on siis jo tehty, ja meidän ei tarvitse tehdä mitään tämän asian eteen. Mitä me emme siis voineet tehdä, sen Jumala teki tulemalla lihaksi Jeesuksessa Kristuksessa, palauttaen meille tien takaisin kotiin ja puhdistaen meidät omalla verellään puhtaaksi synnistä. Jeesus Kristus on ainoa ihminen, joka on noussut kuolleista ja elää tänäkin päivänä. Jumalan oikealla puolella pelastaen tänäkin päivänä kaikki ne ihmiset, jotka häntä koko sydämestään avuksensa huutavat. Mikään muu nimi kuin Jeesus Kristus tai Yeshua HaMashiach ei pelasta ja vapauta ihmisiä. Ja tämä on se ilosanoma tai evankeliumi, jota julistetaan kaikkialla maailmassa tänäkin päivänä. Nimi, joka on niin vahva ja todellinen, että hänen nimensä uskovat mieluummin kuolevat, kun palaavat takaisin vankeuteen tai hylkäävät hänen nimensä. Jos asiat, mitä olen sinulle kertonut tänään, ei ole todellinen ilosanoma, niin mikä sitten on?
Sinulle, rakas kanssaihminen, on kerrottu se todellinen totuus, joka vapauttaa ja pelastaa sinut vaikka tässä hetkessä, mikäli niin haluat. Tämä ilosanoma tai evankeliumi on lahja, jonka sinä voit ottaa tai olla ottamatta vastaan. Kukaan ei pakota sinua valitsemaan. Kysymys on todellakin sanasta usko. Mihin sinä uskot? Jos et ole varma, niin pyydä Jeesusta ilmestymään sinulle. Hän on aivan yhtä todellinen kuin näyttö, jota sinä katsot, tai ruoka, mitä sinä syöt. Ja hän on luvannut, että hän ei hylkää yhtäkään, joka häntä avukseen huutaa. Uskomalla häneen et voi menettää mitään, mutta voit saada kaiken, mitä sinulta puuttuu ikuisen elämän lisäksi. Jos haluat ottaa uskon askeleen ja siirtyä pimeydestä valoon, voit rukoilla esimerkiksi näin. Rakas Jeesus, minä olen tehnyt syntiä sinua ja Jumalaa vastaan. Minä kadun syntejäni ja pyydän saada syntini anteeksi. Rakas Jeesus Kristus, haluan antaa elämäni sinulle, tee minut täydeksi ja anna minulle rauhasi ja rakkautesi. Tule elämääni ja muuta minut. Kuule rukoukseni ja anna sen tulla eteesi puhtaana ja nöyränä. Pelasta ja vapaata minut vihollisen kahleista. Kiitos, että maksoit syntivelkani ristillä ja että saan olla sinun omasi ikuisesti. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Seuraavassa jaksossa käydään läpi hieman tarkemmin sitä, mitä tarkoittaa Raamatun kuvaamat lopun ajat ja mistä ilmestyskirja puhuu. Ja kuten aikaisemminkin, totuus tekee meidät vapaaksi. Vielä kerran iso kiitos kaikille, jotka jaksoitte katsoa tämän videon. Peukku on iso kiitos, tilaus vieläkin isompi kiitos ja jakaminen se kaikista isoin kiitos.